Morjesta! Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään meillä olisi potilaan Husqvarna 340. Olisi tarkoitus vaihtaa siihen kaasuttimeen tiivisteet ja säätökalvo. Ja sitten koekäytetään ja säädetään se myös. Ja lähdetään siitä liikkeelle. Mä siirrän kamera tähän lähemmäs ja sitten aletaan purkaa tuosta koppaa pois ja kaasuttimeen. Otetaan siitä koppa aika pois. Noin. Tää lähtee tällä kääntämällä pois tuo ilmansuodat, niin laitetaan se ton sivuun. Sitten katsotaan oikea kokoinen avain tuohon. Otetaan siitä eka toi polttoaineletku vaikka irti. Sitten laitetaan siihen poraterä, ettei siinä mene mitään ylimääräistä. Sitten venutetaan tuommoisten kumipidikkeiden takaa toi auki tuolta. Tai itse asiassa laitetaan sitä takas vielä sen verran, että otetaan toi kaasuvipu tuo pois. Täällä on tämmönen jousi, mikä pitää sitä paikalla. Otetaan tosta tauttameisseli, niin sillä saadaan paremmin toi jousihomma tuolta noin. Noin. Se tulee tuolta jousen takaa pois toi kaasuvipu. Sitten otetaan tosta ylös toi kaasutin. Sitten avataan kaasuttimen ruuvit, tuo kiinnitysruuvit. Se lähtee täältä näppärästi. Kiinnityspultit otetaan tuosta vaikka talteen. Sitten tässä on ryyppyvipu. Irrotetaan se tästä. Se saadaan tuosta näppärästi ruuvimeisseli kammettua noin. Ja tässä on meillä kaasutin. Siirretään vähän tuota kone sivummas ja sitten otetaan papruu tuohon alle ja sitten puretaan tästä vaikka tää kansiosa. Sieltä löytyy säätökalvo. Jos se säätökalvo on hirveän venunut ja huono, niin sitä on aika mahdoton saada säädettyä sitä sahaa. Sitten katsotaan, että kaikki menee aina oikein päin. Katsotaan millainen se on kasattu. Elikkä siinä on ensin tiiviste ja sitten tulee säätökalvo siihen päälle. Tää on aika tämmönen venunut ja kovettunut toi säätökalvo. Katsotaan täältä sitten, että uusi on sama näköinen. En ollut ihan varma, onko sama, kun tilasin. No, näyttää olevan sama. Elikkä siellä laitetaan ensiksi tiiviste. Sitten me katsotaan, että tiiviste tulee oikein päin tietysti. Ei noin, vaan noin. Sitten tässä on tommonen ulokote tiivisteessä. Ja myös tässä on tommonen tavallaan nuoli. Ja se tulee samoin päin. Tavallaan nuolet samoin päin.
Se olisi siellä paikalla ja sitten laitetaan tää kansi siihen. Laitetaan ruuvit paikalle ja kiinni. Eikä tarvi mitään älyttömän piukkaa. Pitää etsiä semmonen näppituntuma siihen. Sillä että ne on kiimut. Sitten käännetään kaasutin ympäri. Avataan tää toinen kansi täältä. Sieltä löytyykin sitten tommonen läppä, hässäkkä ja tiiviste. Ja uusitaan ne kanssa. Ja katsotaan, että ne näyttäisi samanlaisilta. Kyllä ne näyttää samanlaisilta. Noi näyttää samanlaisilta. Kyllä se on samanlainen. Tässä on tämmöiset nastat tässä kannessa ja tiivisteessä on reijät. Laitetaan tähän kanteen tää tiiviste ja sitten tää läppä kalvo. Sitten laitetaan se tuohon kaasuttimeen paikalle ja siinä on noin vastaavat reijät ja noin nastat, niin se menee siihen oikeaan kohtaan. Sitten laitetaan kaasutin kasaan. Ei tarvi hullun kiristää, semmonen sopivasti. Noin. Sitten tässä on jotain ylimääräisiä tiivisteitä. Nämä kuuluu ilmeisesti johonkin toiseen kaasariin, mihin toi sarja sopii kanssa. Mut sitten kasataan tää kaasutin takas tuohon moottorisahaan ja otetaan moottorisaha tähän. No niin, kasausjärjestys on sitten päinvastainen. Otetaan tää imukaula. Katsotaan, ettei siinä kauheasti ole mitään. Ja laitetaan se tähän suurin piirtein hollille ja sitten kytketään toi ryyppyvipu takas ton noin, sillä että se napsahtaa. Sitten otetaan tosta ruuvit. Noin. Sitten nostetaan toi kaasuvipu tuolta ton hollille. Ei laitet sitä vielä kiinni. Sitten ruuvataan tää kaasutin paikalle. Nostetaan tota imukaulaa tuolta vähän sillä, että saadaan nuo ruuvit menemään tuolta paikalle. Sitten meni ensimmäinen. Tuolta meni. Tai ainakin luulin, että meni. Joo. Se lähti paikalle. Sitten ruuvataan ne sillai. Toi on vaan tommoista kumia ja muovia toi imukaula, että sitä ei kannata kauheasti kiristää, ettei se mene rikki. Sillain nyt, että se on kiinni. Pitää muistaa, että se on tosiaan muovia, että se menee sit hajalle. Sitten laitetaan tää takas noihin kummipidikkeisiin ja sitten laitetaan toi kaasuvipu tuolta takas paikalle. Tosiaan se menee hyvin, kun käännetään tuota kaasuvipua vähän eteenpäin. Ja siinä on vaan toi
pikkujousi sitten, mikä tavallaan pitää sitä paikallaan. Noin. Se on siellä. Sitten laitetaan polttoaineletku kiinni. Noin. Sitten ilmasuodatin. Sitten meidän täytyisi katsoa parempi ruuvimeisseli. Tuosta tommonen tauttameisseli. Elikkä kopassa on L, se on matalia kierrosten seos, ja H, se on korkeiden kierrosten seos, ja T on tyhjäkäynti, eli tyhjäkäynti on tuossa alla. Ja nämä on nyt ne seosruuvit tässä. Niin, manuaali sanoo, että molempia yksi kierros auki. Eli laitetaan nämä eka kiinni, sillä se pysää, ei väännä yhtään piukempaa sitä. Noin. Ja sitten otetaan sitä kierros auki. Noin. Sitten otetaan toista kierros auki. Noin. Laitetaan siihen nyt vaikka tässä vaiheessa koppa paikalle ja käydään kokeilemaan tuossa, että lähteekö se käymään nyt sitten uusien tiivisteiden ja säätökalvon kanssa. Vai oliko se joku muu sitten se vika? Testataan ja lopullinen säätöhän tehdään sitten, kun se on lämmin. Ohjekirja sanoo, että 10 minuuttia annetaan moottorisaan käydä ja sitten tehdään lopullinen säätö. Mä en muista niitä säätöin ulkoa, mutta me voidaan vaikka säätää tää yhdessä sitten tossa tää saha. Mut joo, mennään testaamaan. Joo, tässä oli semmoinen pieni probleema vielä, mitä nyt ei videolla taltioitu. Mut kun mä kallistin tämän koneen, niin tää alkoi vuotaa bensaa täältä alta. Niin siellä oli murtunut polttoaineletku. Ja se on nyt korjattu myös. Ja lähdetään siitä liikkeelle, että nypätään se käymään ja sitten annetaan sen käydä 10 minuuttia ja sitten tehdään säädöt. No niin, nyt se on käytetty lämpimäksi ja mä selitän nyt miten tää säätö tapahtuu. Elikkä täällä on tää hitaitten kierrosten säätöruuvi eli L. Niin se säädetään niin, että annetaan se käydä tyhjäkäyntiin ja siitä käännetään joko myötäpäivää tai vastapäivää niin, että sieltä etsitään se kohta, missä se käy koviten kierroksia. Ja sitten siitä otetaan vastapäivän 1/4 kierrosta. Ja sitten siinä on oikea säätö. Ja jos toi teräketju pyörii, niin sitten pienentytään tyhjäkäyntikierroksia, tyhjäkäyntiruuvista. Ja korkeat kierrokset säädetään niin, että kun se on nyt säädetty kierros auki, niin sitä käytetään 10 sekuntia kaasupohjassa. Kuunnellaan miltä se kuulostaa. Sitten avataan 1/4 kierrosta sitä vastapäivään. Toistetaan sama, käytetään 10 sekuntia ja kuunnellaan. Ja sitten avataan vielä 1/4 ja käytetään 10 sekuntia ja kuunnellaan. Ja se missä se käy sillä lailla hiukan nelistää, mutta ei ulvo eikä savuta, niin sitten se on oikea kohta se. Noin, sitten laitetaan käyntiin. Tuossa kohtaa sitten 1/4 vastapäivää. Noin. Ja se on hyvä, terä ei pyöri. Ja ottaa kierroksia. Sitten kuunnellaan sitä. Toi yläkierrosten säätö 10 sekuntia.
Sitten 1/4 auki. Sitten vielä 1/4. Kuulla äänestä, että pitää laittaa kiinni päin ruuviin. Sanoisin, että se on siinä. Noin. Se on ihan yksinkertainen säätää. Korva kuulolta. Ei mitään, tää video oli tässä ja kiitos kun katsoit ja tilaa kanava ja ensi video.